täsmäämässä. Jep. Plus aineiden kohtauksia. Aa, mä laitan paskan vähän persiästä. Ei haittaa, meillä on 16. Tavoite aina 16. 91. Vähän tuli vähän 16. Jep, emme kusetu. Heti unstable. Pirsi. Virpi. Mitä sä sanoit? As in no hold. Ruus on vieläkin sen heppulimenu. Mä voin olla kuuntelemaan, tai kun siinä annetaan niin selvästi. Hei moo! Hei moo! Tää? Selvästi sitä ei sanonut mitään selvää, että sitä sanoi. Okay. Saakeli. Miten se on selvästi, kun kumpikaan meistä ei ymmärrä niinku sit mitään? En mä tiedä. Sit se ei oo kovin selvästi. Pillu! Mulla on vitu huonosti tää mun. Mä oon vitu huonosti täällä. Onks me vieläkin kanteris? Ollaan. Mä lautittais joku minuutti. No, mä vittu vähän niinku... kuolen jo. No ei, mietikö me pelattiin sitä äskeistä, missä oli ne kolme? Tetris. No joo. Unstable. Pitkä sisään. Hei, bam pappia! Kuoliks sä? No joo. The heck? No sä oot tehnyt slagon kyllä. No te tarvitte yhden rivin. Jep. Se sanoo varmaan hei pois. Se sanoo ainakaan mitään hei moo. Mitä pikkua ruusu. Toista, 14. Hyvä. Eikin kohon kyllä kuole. Mene kuuleeksi seuraavasta kassaa rivei pois. Kuole tai elää. Mä olin puolen väliin. No hold. Unstable. Pillu. Mä ajattelin, mulla ei ole mitään tietoa, mikä toi logiikka on tossa unstableissa. Ei siinä ole mitään logiikkaa, se on unstable. Väli se räjähtää, väli se ei räjähdy. Mä oon saanut Tetriksen, mut sit se unstable räjäytti nää vittu kaikki perset vittuun siitä. Mä elos. Vittu ei oo holdi. Ei!
Ok. Tää vaan räjättelee. Vittu perse. Vähän monopillu. Vittu toi räjähtelee nyt usein. Niinku ihan vitun niinku. Silleen heti kun laittaa sen palan se räjähtää. Joo, no, ei mitään vitu haju mihin se perustuu se räjähdys. Ei nyt mitään tämmöstä. Opa, nyt tulee tällaista. Ei nyt tarvitsi tulla. Vittu mä kuolen! Mä kuolen. Kuoli. Ja yritin pysyä osa. Saamme kuilu auki. Mulla on niin vitu huono, että palat tän hetken. Aha, et vissi. Perse vitust vaan. Sieltä vaan tuli vittu high stakes. Ne yrittää niin antaa se vittu eri nimeen, mut vittu se on vaan high stakes vittu, vittu piilossa. Oho. Aika paljon tuo. Kymmenen riviä. Neljätoista riviä. Olas kuoli. Vittu, tää meidän kuulla tota hyvää heimomusaa. Mä tiedän. Eikö ne jatkunut koko tää jutu? Tää niinku tää kolmen taistelu. Vittu, keko ei kuollu. Oi joho. Rusa ottaa silti kuolleen. Mä haistan ikka siitä, niin... Mä just alkoi. Ei, laitoin väärään mestään. Joo, vähän huonoja paloja kyllä. Mulle tuli. Mikä toi hardfield oli? Se pitää poistaa kaksi kertaa se palo. Sä laitoisit se mitä Rusan. Mä en kuulu mitä ruusun. Mikä vitu twisti toi jo? Toi oli joku outo twisti. Se ei twistanut yhtään silleen, mitä mä olin luultu twistanut. Oho, se harfilas koko tän perseen. Harfield. I'm alive! Voi vittu, se twistas. Haisteeks varjantti kolme. Jep, ja toi lähtee edes pois toi vitu harperse. Perseet on nyt vähän... Mitä vittu mä haisteikkasin itteeni vielä lisää ekstra? Se ei ollut tarpeeksi hae. Se harfias koko mun alimman rivi. Eli ei kiinnosta. Mä olin vitu kaukaan tosta, et... Jep, mä käyn ja vitu ei kaukaan. Ei lukaan mä yhtään. Hei! Mä haisteikkasin itteni. Tulee slakko nyt. Mä lakon tarpeessa. Oh, niin tässä on vielä hemmosa.
Vittu saatana teko. Mä vein jonkun paikan. Melkein jumi vittu. Ei tuu oikein taikapaloi. No, no vähän vähistä. On vähän vitu korkea kuilu tuolla. Ai vittu, mun ois pitänyt työntää sinne. Mä en saanut yhtäkään taikapalaa teko paskaa. Mitä? Mä kusin persissä. Jep, onneksi tää on sun oman puolen. Mä oon kattonut mun silmiä. Millä sä katsoit? Oho, joku kusi tuo persi taikapalaa. Anti kusi. 102 attack. Anti kusi. Mä anti kusit sen. Imikuset sieltä persestä. Joo! Tuo. Ei! Ei kannan antikustus. Oho, se harfias mun hardit. Joo. Rekin sitä. Kovat vitut. Eikö siis? Mä haluutta laittelikään. Vittua. Mä haluun konaa näet mun juttui. Mä en kuule vittu puoliaikaa näet juttuja. Aina kun mä kuulen aina noin huonoimmat jutut. Mulla on tämmönen vitu täydellinen paska, mut tarvis vaan pitkää. Mä en oo saanut ihan vitu pitkää aikaa. Mä oli kaksi eri lausetta. Okay. Ootte ihan varma, että oli kaksi eri lausetta. Mulla on nyt aika hyvin. Mäkin tarvitsin pitkään. Joo, nyt se tuli. Aina voisit vähän polttaa nyt paloja. Vittu, nyt mun pitäis työntää. Ei vittu perse! Vampa. Olisiko ehkä joku nyt tehdä lakon, että pääsi eroon tosta perkeleestä? Joo, mä voin tehdä... Aina pitää olla... Rivejä valmiin poltettavaksi. Vittu teko! Vittu! Laita! En mä tiedä kumpi oli eka, kun se vilkku silleen oudosti. No sun vilkku ensin. No sun ei vilkkunut, mut kun se on vaikea hahmottaa. Mulla on ylimääräinen taika paljon hallitusystävyyttä. No ei oikein. Mä kummaako mä tarviin. Maku! On vielä yksi rivi. Ei! Ruusu, laita se sinne oikeelle! Käännä sitä! Pillu, mun olisi pitänyt vetää kyrpä vittuun sinne. Käännä sitä, ei kuollut. Se ei kuollut, se cheattaa aina ton viimeisen. Sä vaan pidit sitä siinä, olisit kääntänyt sitä. En mä saanut sitä käännettyä, ei se liikkunut enää. Ok. Se oli jo jumissa. Onko sä et kääntänyt sitä? Oho! Mä vähän kusin perseeseen. Taisi vähän laittaa. No, no hold the harpeen. Kusi paskat. Ai, mä kusin itteni. Mä oon pituksessa. Onko sun enemmän kuin toi, kun sun mun peli, saatana? Oi vittu, nyt toi kusi kyllä ihan vitu kovaa. Edelleen tässä pelissä. Vittu. Varmaan toi työsana kovat tohon heti ylipäähän. Jep, mullakin. Tuo vitun kuilui ja paskaa perseessä.
No mitä ei taas? Pistää vittu kyrpääs. No en. Mitäs tässä ei, näiden palojen ei kuuluis leijuu. Tuo vitu persestä leijuu. No, pitäis vaan vitu haarutista. Aa, niin. Se on tämmösen vitu kovan palan. Aa, tommonen vitu tyhjö aukko. Mä saatan kohta kuolla. Onkin on vähän nyt leikki lähellä. Mutta se ei kyllä ole. Ei nytten. Buppa vittu persettäs. Vittu me hävittiin Libralle. Oli vittu vika perse. Ruusu ehkä pääsee eloon. Joo, sille ei käytännössä ole yhtään riviä. On tää mun mielestä silti helpompi kuin normille jo. Pääsin ehkä eloon. Joo, Keko on pelannut hyvin. Voi vittu, näytti jopa vaaralliselta. Mä oon operoinut tässä kahden vittu pitkään. No niin. Hyvä. Nyt pysyt vaelossa. Teillä on lakko. Teillä on lakko tulos. Yes. Yksi rivi lakko. Joo, hyvä. Laitat vaan ruusi. Laitat vaan jonkin. Tappakaa tää. Jos se selvii tästä. Pitkää tarvii vasemmalle. On melkein laitu pitkään ihan vitusti. Kuole pittuun! Keko teki vittu 1v5 Marshall Klatsin. Yes. Kahdella rivillä. Tässä on se mitään vitu ideaa. Ei, tää oli face 2 kautta kuva. Mitä vittua? Eikä ollu. Vitu Skorpio. Tää Skorpio oli ihan vitu perseistä muistaaks. Mäkin muistelen. Mä lopetin ressauksen, kun mä luotin siihen, että voit. Niin, tässä oli tää speedi. Speedy Gonzales. Mä oon kohteen lasku. Mä oon elas. Aha, twistaa vittus nyt. Nopea. Joo, vähän. Mitä vittu saatanaa? Kumma vittu saatanaa, tää vittu. Oi saakeli perkele. No sä, mä menin Tetrikseen. Ei holdia. Nyt on taas.
lakko. Heti 6 riviä. Kuusi riviä täynnä. 83 vaan, vaikka se oli 16. Mistä vittu toi attack niinku? Miten siit tuli vaan 4 riviä? Se jotenkin defensassas. Polssi sen, saatana. Vittu perse. Ei! Mä kusin perseeseen. No niin minäkin. Kusi mulkkuu. Ai, miksi mä käänsin sitä vielä kerran? Mulla on hyvä palo. Aha, pelo. Pelo, mitä? Jätä sä edes puhua tähän. Pelo. Mellon. Ai, mä laitan sen väärään, mutta miksi se on niin katastrofaalinen. Ei twisti, twist, combo ja speed. Reilu. Joo. Aha, se imi perset just väärä aikaa. Jää. Tai tolleen niinku, mä en voinut enää siirtää mun paskaa, koska se oli kussu just perseeseen. Ok. Ai, aivan. Tässä oli varmaan historiaa vittu huonemmat lauseet vittu peräkkäin. Ei, se oli järkeä, jos tiedät, mitä mä tarkoitan. No, kun mä en. Mä en vittu turvottanut toi yhtään. Ai, saatana. Mun pala oli siinä niinku kohillaan. Ja mä olisin liuuttanut sitä siinä. Mut sit se just imi persettä. Miksi sä sanoit aaaa? Mitä vittua? Tuli se, niinku se pausa, kun tulee uusi kusetus. Ei pam pappi, ai. Hei, tarvitsi yhden riviin, missä on tuto. No vittu mä kuolen! Viime hetki kuolema. Jep. Just ennen lakkoa. Tän on ihan vitus duuni ja sit kuolee ennen kuin pääsee lakkoille. Tapas se. Oh. Se oli magic pala. Se oli ihan vitun nopeasti. Tuleeks tästä? Oh, se tuli aika paljon. Joo, se ei kuole. Se pitää selviä. Siihen true selviä. Vaan survaivaa tää. Jep. Aha. Polas vaan. Survaivaa suonan tuut ihan vitusti. Polos vari veijä. Ah, twisti perse kompo. Kusi pilkaa. Mitä
vittu? Okay, mul menee nyt ihan... Tässä ei näy niinku, että... Okay, mun perset on vitu kustu. Mitä tää menee ihan vitu turbo? Mitä vittua? Oh, kohta se meni ihan vitun nopee, vitu, eiks? Mä näin vaan sinä sitä. Sinä ees niitä nuolia, se vaan alkoi mennä ihan vitun nopee. Mä tiedän, eiks mut joku vitu space-pohjaa tyyliin.